Hyvää huomenta Italian Riccionesta. Ollaan täällä pyöräilemässä kuinkas muuten ja tänään on lauantai-päivä. Tänään ei ole hotellilta vedettyjä lenkkejä Viran puolesta, niin me lähdetään omalla porukalla tästä Riccionesta. Itse asiassa tuossa on meidän Navin suunnittelema reittikin, niin suunnilleen tästä Riccionesta suoraan länteen San Marinon pohjoispuolelta kohti Varbottoa. Näyttää 1800 nousumetriä, vähän reilu 120 kilsaa, että ihan reilu lenkki, nyt on kuitenkin jo 7. ajopäivä putkeen. Tämä meidän reitti tosiaan sisältää semmoisen yhden isomman nousuosuuden. Varbotto sijaitsee semmoisessa 600 metrissä suunnilleen merenpinnasta, mutta tässä alkumatkasta saatiin vähän esimakua, kun mentiin 3 semmoisen 70-130 metrisen kukkulan ylitte. Tuo paikallinen tieverkko on kyllä hämmästyttävän tiheä, että nytkin vaikka mentiin niin kuin tuttujen paikkakuntien lävitse, niin aina oli uusia teitä. Että niitä menee semmoisen melkein niin kuin puolen kilsan välein ristiin rastiin, että reittivaihtoehtoja kyllä löytyy. Suurin osa niistä on päällystetty ainakin joskus. Sant'Angelo di Romagna. Joskus oltu viime reissullakin täällä muistaakseni. On täällä tämmönen jotenkin kiireetön elämänmeno. Meillä on melkein kuin paikallisopas täällä, kun Timosta tuli Dooryn virallinen ambassadori Suomessa. Tästä kohtaa sitten alkoikin päivän varsinainen urakka, nimittäin matkaa tästä sinne Varbottoon on joku 25 kilsaa ja se on sitten nousuvoittosta koko matkan. Toki siinä on aina välissä pieniä loivanteita sitten takaisinkin päin, mutta nousuvoittosta 25 kilometriä. 28 lämmintä. Rupee tuntua. Toi mäen kapuaminen ei kumminkaan käynyt niin kuin liian rankaksi, ei fyysisesti eikä henkisesti. Siinä oli kuitenkin niitä tasamaapaikkoja ja pieniä notkoja aina välissä, missä pystyi pikkasen palautumaan ja sitten taas jatkettiin.
nestettä kuluu, täytyy ottaa silloin kun saa. Ei huono. Tämä Sogliano, missä vettä tankattiin, niin on siinä reilussa 300 metrissä merenpinnasta, eli nousu-urakasta noin puolet takana, ja maisemathan vaan aina paranee mitä ylemmäksi kavut. Kai toi 18 rossaa rupeaa menee jo semmoiseksi, että näillä välityksillä se pyörittäminen on vähän niin ja näin. Tauko, parpotto. Vitsi taas on joku pistänyt sormenjälkensä. No nyt lähtee. Matka jatkuu. Hetken vielä ylöspäin. Nyt meni kyllä hapoille. Hieno lähteä tuossa tauolta heti ylämäki. Parpottohan on kuuluisa nousu ja itse asiassa päättyy tuohon samaiseen kahvilan mäen päälle, mihinkä pysähdyttiin tauolle. Me ei siis tultu sitä pitkin, vaan tultiin niin kuin vuoren harjannetta pitkin eikä poikkipäin siihen nähden. Parpoton nousu on ollut muun muassa Giro d'Italiassa ihan niin kuin se Il Cippokin, mitä ajettiin aikaisemmin. 8,3% keskijyrkkyydeltä ja 4,7 kilsaa pitkä ja 388 nousumetriä. Reitin lakipisteessä alkoi maisemat käymään aika avaraksi ja pian sen jälkeen lähdettiinkin sitten laskettelemaan alaspäin. Ensin tässä oli vastassa semmoinen 6 kilometriä pitkä alamäki, jossa menetettiin korkeutta noin 300 metriä. Se alkuosa oli varsin hieno, kun asfaltti oli hyvää, mutta sitten lopussa se kävi oikeasti aika karuksi, että kyllä piti jo pudottaa vauhtia reilusti, että siitä pääsi uskallisia ajan läpi.
Päädyttiin tämmöiseen peltojen ympäröimään hiljaiseen laaksoon, jossa ei juuri asutusta näkynyt. Ja siellä kukkuloiden takana sitten alkoi siintää jo toi Monte Tiffin luostari. Sinne päästäkseen piti kuitenkin kavuta taas 100 metriä ylemmäs. Tämän jälkeen sitten tiedettiinkin, että loppumatka on lähestulkoon alamäkeen ensin tämmöinen jyrkempi, samanlainen mitä kavuttiin sinne Luostarinmäelle, niin ensin alas ja sitten loivaa soittoa kohti merenrantaa ja Ritsionea. Tässä vaiheessa oli paitsi ne korkeuskoirat, niin myöskin tuulen suunta meille suotuisia, eli päästiin aika hyvää vauhtia posuttaan kotia kohti. Toki kyllä sinähän tunsi, että päivä on vaatinut veronsa ja mustakaan ei paljon vetohommiin ollut enää. Ja otettiinkin siinä vielä sitten yksi energiatankkaus, että päästään sitten kunnialla perille. On nää kyllä joka suhteessa erilaisia pyöräilymaisemia kuin kotokulmilla täytyy sanoa, että aika heviä lenkkejä suoraan sanoen. Sitten vielä viimeiset kokikset huiviin ja sitten 20 kilsaa loppu suoraan takaisin Ritsioneen. Opetellaan video tänne. Kiitos, että olit mukana reissussa ja pistä peukkulos, jos tykkäsit maisemista. Nähdään taas. Moi moi! OK. Paitsi, että eihän se ihan niin yksioikainen ollut se loppusuorakaan. Siellä oli paimenia kedolla vartioimassa laumassa ihan niin kuin isossa kirjassa. Siirsivät sitä vuohilaumansa sitten sitä tietä pitkin, mutta eihän siinä. Ei meillä sen kummempi kiire ollut. Me oltiin lomalla ja illas kumminkin kotiin. Sinne mentiin. Timo sai siis tämän Hotelli Doudon ambassadoristatuksen ja paidan tuolla tämän hotellin omistaja Stefanon villalla Vetsianossa, jossa pidetään viikoittain tämmöisiä grillipartoja pyörälenkin päätteeksi.